Jos tuo puutiesavakuume kosketti vain pientä osaa, niin tämä koskettaa nyt sitten aika suurta osaa sekä maantieteellisesti että myös ikäluokittain. Eli ohjelma alkaa syyskuun 1. päivä. Kahden annoksen ohjelma aloitetaan heti, eli on 18 kuukauden iässä ja sitten toinen annos 6 vuoden iässä. Ja tällä ei tämä on tarkoitus sitten jatkua, että annetaan 2 annosta ja ne on nämä tämän ikäisille. Ensimmäinen annos on ainakin pelkkänä vesirokkona annetaan, mutta sitten tuo toinen saattaa olla yhdistelmärokote, koska tuossa 6 vuoden iässähän meillä on MPR-rokote. Me ei vielä tiedetä, pystytäänkö me ostamaan sitä, mutta joka tapauksessa, että jos on hyvin kallis, niin sitten meillä ei ole sitä varaa ostaa, mutta jos pystytään, niin sitten se on yhdistelmärokotteena. Se, että miksi toi ensimmäinen ei ole yhdistelmärokotteena, niin on se, syy on se, että se yhdistelmärokote, kun se annetaan ensimmäisen kerran, niin se aiheuttaa enemmän kuumetta ja kuumekouristuksia, ja me ei haluttu lähteä sillä tavalla liikenteeseen. Täydennysrokotukset toteutuvat ensimmäisen vuoden aikana niin, että kaikille tautia sairastamattomille alle 12-vuotiaille tarjotaan rokoteannosta neuvolan tai koulun ikäkausitarkastuksen yhteydessä tai ensimmäisen vuoden aikana. Ja näin ollen sitten näille lapsille, jotka kuuluvat tähän täydennysrokotukseen, niin he saavat tämän toisen annoksen sitten 6-vuotiaana, missä se rokotus muutenkin siellä pysyy paikallaan, jos he on nyt ohjelma alkaessa alle 6-vuotiaita, tai sitten 12-vuotiaina, jos he ovat nyt 6- vai 11-vuotiaita. Eli rokotukseen oikeutetut lapset on nyt 5. luokalla syksystä, siis ovat syksyllä 5. luokalla, tai sitten sitä nuorempia. Ja käytännössä se tarkoittaa, että tähän on oikeutettu 2006 syntyneet lapset ja sen jälkeen syntyneet. Jos nyt luokalla siellä on joku vanhempi lapsi, niin senkin voi rokottaa, että ei tarvitse niinkään sitä yhtä jättää siellä rokottamatta. Mutta käytännössä siis 5. luokalla toteutetaan ja 4. ja 3. ja niin edelleen tänä ensimmäisen vuoden aikana. Ja sitten jatkossa se tehoste siellä 12 vuoden iässä, eli 6. luokalla. Ja jos on rokotettu kertaalleen omalla kustannuksella, niin ottaa nyt vaan, voi ottaa tehosteen. Ja kaikilta kysytään, kaikilta oppilailta esimerkiksi on kysyttävää, että onko vesirokko sairastettu tai oletettavasti vanhemmilta kysytään. Ja tieto siitä, jos ei ole sairastanut, niin riittää, että mitä vasta-ainetestejä ei tarvitse ottaa. Ja sitten kouluissa esimerkiksi, jos Wilma-viesteillä kysytään vanhemmilta, että onko teidän lapsenne sairastanut vesirokon vai kuuluuko hän näihin sairastamattomiin, jotka nyt tässä saisi sen rokotteen, niin tavallaan tämä kysely siihen, se toimii sitten rokotuslupana myös, että siinä kysytään, että no rokotetaanko sitten. Me tehdään tästä semmoinen malliviesti, mitä on helppo kopioida. Se ei ole ihan helppo sanoa, että onko sairastanut taudin, koska noin 5% pikkulapsista sairastaa taudin lähestulkoon oireettomana. Se on otettu huomioon nyt tässä näiden rokotteiden hankintamäärissä, mutta heillä voi olla immuniteetti, mutta rokottamisesta ei ole haittaa. Sitten omalla kustannuksella aiemmin rokotettu, jos on saanut 1 tai 2 annosta, se tietenkin vähentää tätä rokotettavien määrää. Ja sitten osa voi kieltäytyä rokottamisesta, niin sekin vähentää. Mutta me on arvioitu, että ensimmäisenä vuonna noin 250 000 annosta pitäisi antaa ja näistä kouluterveydenhuoltoon huollossa 30 000. Ja tässä on myös kilpailutettu ja tämä rokote on voittanut sen kilpailutuksen, eli tätä rokotetta käytetään. Hinta on saanut ratkaista ja tarkat ohjeet sitten muuten tästä rokotteesta, kontraindikaatiosta ja muista löytyy tuolta THL:n sivuilta. Ja tässä on tosiaan tämä yhdistelmärokote, siinä myös on 2 valmistetta, mutta tässä meillä se kilpailutus ja hankinta on kesken. No, vesirokkorokote antaa tehokkaan suojan vesirokkoa vastaan 2 annoksella. Rokote estää vakavan vesirokon käytännössä kokonaan ja jonkin verran voi tulla lieviä breakthrough-infektioita, mutta aika vähän niitäkin, että noin 90% välttyy koko vesirokolta 2 annoksen ohjelmalla. No, aika hyvin siedetty, tai oikeastaan hyvin siedetty eläväksi rokotteessa ihottumaan oireita muutamalla prosentilla rokotetuista, alle 5%, ja yleisesti voi tulla pari rakkulaan, ja mitä siitä tulee, eli sitä vesirakkulan tyyppistä. Paikallisoireita pistopaikalla joka 5., kun tämän ikäisiä rokotetaan, aikuisilla tulee hiukan enemmän. Ja kuumetta noin 15%. Kaikki kuume ei ole toki tämän aiheuttamaa, mutta
kun lukee paljon tutkimuksia, niin sieltä sitten semmoinen haarukka, että noin 15% on jonkinlaista kuumetta rokottamisen jälkeen. Vesirokkorokotehan ei ole uusi rokote, mikä on hyvä asia. Se on ollut käytössä vuodesta 1995 Yhdysvaltain rokotusohjelmassa muun muassa. Ja tätäkin valmistetta on käytetty noin 200 miljoonaa annosta. Eli mitään yllätyksiä ei ole luvassa. On vaikea kuvitella, mitä se 200 miljoonaa annosta tarkoittaa, mutta se tarkoittaa sitä, että me olisi voitu suurin piirtein tämä 2000 vuotta rokottaa tätä Suomen väestön kokoista porukkaa aina tämä 6-vuotiaat ja 18-vuotiaat, niin 2000 vuotta. Että niin paljon siitä tavallaan on sitä kokemusta. Se on niin suuri määrä annoksia. No miksi se tulee rokotusohjelmaan nyt? Tämä on kansi asiantuntijaryhmästä ja se on jo vuodelta 2008 ja se oikeastaan oli jo toinen asiantuntijaryhmä silloinkin. Tätä on päivitetty vuonna 12 kustannuksilla. Eli sitä on suositeltu kauan, mutta me ei ole saatu sitä rokotusohjelmaan aikaisemmin. Ja me on aika paljon jouduttu painottamaan sitä, miten paljon se säästää päättäjille, jotta me on saatu se ohjelmaan. Mutta tästä lähtien me ei enää nyt sitä painoteta, koska useat vanhemmat ei tykkää siitä, että heidän lapsillaan yritetään säästää rokottamalla. Että se ei ole se. Mutta tähän mennessä me olemme joutuneet aika paljon näistä kustannuksista puhumaan. Tämä on hyvä hankinta suomalaiselle veronmaksajalle, tämä vesirokkorokote. Siitä ei ole kyllä puhetta. Se on oikein hyvä tapa estää sairastamista. Vesirokko on erittäin tarttuva tauti. Noin 95% meistä sairastaa sen suomalaisista 12 ikävuoteen mennessä. Nuoruusikäisellä aikuisella tauti on hankala ja etenkin raskaan olevilla sekä äidille että sikiölle. Se on vielä niitä viruksia keskuudessamme, jotka aiheuttaa selvästi sikiövaurioita. Immuunipuutteisen vesirokko on vakava myös herkemmin, mutta valtaosa, sanotaan, että noin 80% niistä, jotka oikeasti saa vakavan taudin, on aikaisemmin terveitä. Vesirokkovirus jää taudin jälkeen hermosolmukkeisiin ja noin joka kolmas meistä ikääntyessämme saa jonkinlaisen vyöruusun. Eli se on se sama virus, joka vaan on odottanut niin kauan. Rokotteen tehosta siihen vyöruusuun ei tietenkään ole itse ihan hirveän hyvää tietoa, koska nämä rokotetut ei ole vielä päässyt sinne vanhuusikään, mutta se, mitä tiedetään rokotetuista ja miten he ovat ikääntyneet tai saaneet jonkun immuunipuutosta aiheuttavan taudin, niin rokotteen oletetaan vähentävä vyöruusua noin 80%. Ja ehkä tässä voisi ajatella, että vesirokko useasti on lievä, mutta se on jonkinlainen arvaheitto, että kuitenkin terveistä lapsista osa saa tosi vakavan taudin ja osa siihen Suomessa on noin vajaa 2 kuolintapausta vuodessa vesirokkoon. Yleisjälkitauti lapsellahan on tämä bakteeritulehdus ja varsinkin siitä voi tulla sitten semmoinen nekrotisoiva faskiitti. Se on ehkä se, mitä pelätään eniten. Eli se pääsee sinne syviin kudoksiin ja on semmoinen streptokokki, joka tuhoaa sitten kudosta enemmän. Muuten jälkitauti, vesirokkokeuhkokuume, sitten pikkuaivoataksia, se on pikkuaivo-oireyhtymä, johon kuuluu pahoinvointia, niskajäykkyyttä, oksennusta, sitten tulee tämmöisten tahdonalaisten lihasten tonus tai se toiminta häviää ja puhe muuttuu puuromaiseksi, mutta se on yleensä palautuva. Sen sijaan enkefaliitti, eli aivoaineen tulehdus, voi jättää pysyviä jälkiä. Tosiaan tartuttava jo ennen kuin on rakkuloita. Hyvin tärkeä asia on sitten se, että jos nyt ei ota tätä rokotetta eikä ole sitä vesirokkoa myöskään sairastanut, niin sen jälkeen ongelmaksi voi tulla sitten, että saa tämän aikuisten vesirokkon, eli saa sitten esimerkiksi matkailun jälkeen, missä meidän ihan lähinaapureissa tätä rokotusta ei ole rokotusohjelmassa, eli virus kiertää ihan valtoimenaan vielä. Ja tässä vaaleanpunaisella mä oon laittanut vähän näitä, miten se on raskaan olevalle vaarallinen etenkin, ja sitten tässä mustalla on muuten aikuisten taudista jotakin. Mutta tämä on myös yksi, mitä me tullaan nyt tässä viestinnässä korostamaan, että tämän taudin riski tosiaan suurenee sitten, kun ikää karttuu. Esimerkiksi jos äidillä on vesirokko raskausviikolla 13-20, niin noin 1/50 lapsesta saa synnynnäisen vesirokon, johon kuuluu tosiaan pienipäisyys ja lyhyt raajaisuus, sokeus, laajat ihoarvet ja merkittävä osa näistä sitten kyllä menehtyy näistä syntyvistä vauvoista sen jälkeen, jos heitä saa tämän synnynnäisen vesirokon. Eli tässä on nyt vielä kertaus, eli nämä siniset pylväät on ne, jotka ei ole sairastaneet tautia, ja sitten täällä alhaalla kulkee ikä, niin tuo viimeinen
pieni pylväs on 11 vuotta ja tuo punainen viiva on se, mistä kouluterveydenhuolto alkaa. Eli kun mä sanoin aluksi, että ensimmäisenä vuonna pitäisi pystyä antamaan se ensimmäinen annos noin 250 ja vain 30 000 siitä kouluterveydenhuollosta. Se tarkoittaa, että tuolla enää on noin vähän sairastamattomia, eli siellä on alle 20%, keskimäärin 14%. Ja nämä kaksi ensimmäistä pylvästä, tai kaksi vanhinta pylvästä, 10-11-vuotiaita, niin siellä on alle 5% enää, joita pitäisi rokottaa. Eli tässä on nyt niin kuin kahta ääripäätä. Tästä alkaa 1,5-vuotiaista ja sitten 11-vuotiaat on vanhempia. Kiitos. No niin, Tui aina pysyy ajassa hienosti. Ja olisiko nyt Niinalla siellä verkon kautta? Kukaan ei halua kysyä mitään vesirokkorokotuksista. Kaikki selvää kuin pläkki. Onko täällä sitten salin puolella? Olisin kysynyt sitä, että miten nämä yli 12-vuotiaat, jotka ei kuulu tähän yleisen vesirokkorokotuksen piiriin, että eräs äiti kyseli siitä viime viikolla, hänen diabeetikkolapsi, onko joku näitä erityisryhmiä sitten, jotka olisi mahdollista saada se maksuttoman? No ei, että tämä ikäraja nyt on asetettu tähän tällä perusteella, että siellä sitten on, se on kyllä ihan totta, että siellä on vielä 4% 5% sen jälkeenkin, ja sitten se sairastetaan siinä nuoruusiässä ja osa sitten aikuisiässä. Tämä ohjelma on kyllä vedetty niin pitkälle kuin me on se saatu, mutta me tullaan tietenkin suosittelemaan, että nämä kaikki tätä vanhemmat, jotka ei ole sairastaneet tätä tautia, niin he hakisivat sen rokotteen omalla kustannuksella. Se rokote tulee, tai jos se rokotusohjelma lähtee pyörimään hyvin, niin virus tulee häviämään hyvin nopeasti. Vaikka tämä on tarttuva tauti, niin tämä ei ole niin tarttuva ihan kuin kun tuhkarokko. Ja sitten kun meidän ikäisistä ihmistä kaikki käytännössä on tämän sairastanut, niin se laumaimmuniteetti on aika kova. Eli sitten sitä tautia Suomesta ei kovin herkästi enää saa, mutta sen saa tosi helposti matkaillessa esimerkiksi. Tai sitten muuten, jos on no yleisesti matkailuun liittyen. Mutta että mitään erityisryhmiä sit sinne sen takia, että olisi itse sairas, niin ei tule. Siellä oli edessä vielä kysymys, jos siihen saisi mikrofonin. En tiedä, onko niin pitkälle vielä ajateltu, mutta kun nähtäväksi nyt jää, kuinka paljon vaikka jossain Pohjanmaalla tämä käy kaupaksi, niin mitä sitten, jos on tämmöinen tämän ensimmäistä, mikä vuosi se nyt oli, jälkeen syntyneiden ikäryhmään kuuluva, jolla vanhemmat ei ole halunnut vesirokkorokotusta ja sitten se myöhemmin itse haluaa, niin saako se sen maksutta vai ei? Joo, tämä on oikein hyvä kysymys. Eli ne kaikki lapset, jotka kuuluu tähän ikäkohorttiin, jota me nyt tavoitellaan, niin he varmasti saa sen lähitulevaisuudessa sitten hiukan myöhemminkin. HPV-rokotuksissa esimerkiksi voidaan ajatella, että se rokotteen kustannusvaikuttavuus romahtaa, jos se annetaan hyvin vanhalle, koska jos hänellä on ollut jo ne kaikki HPV-tyypit, niin ei hän enää siitä hyödy. Mutta tämän rokotteen kustannusvaikuttavuus, se miten yhteiskunta tähän nyt investoi, niin se ei tule laskemaan, ellei se ihminen ole sitä vesirokkoa sairastanut. Ja mitä vanhemmaksi se tulee, sitä pienemmällä todennäköisyydellä se on oireeton. Eli enemmän se on todennäköistä, että hän saa kovan taudin. Eli tätä ryhmää kyllä tullaan rokottamaan, mutta ei ainakaan toistaiseksi niin, että rokotettaisiin näitä vanhempia. Mutta jos se on ensimmäistä 2006, sen jälkeen niin tämä ohjelma pyörii, niin näitä lapsia kyllä todennäköisesti tullaan rokottamaan vähän vanhempanakin, jos ei se nyt kelpaa se rokote. Tosiaan, että vanhemmat ei halua, sitä haluaa itse. Tulisiko vielä mitään kysymyksiä itse salista, tai onko Niinalle tullut sieltä lisää kysymyksiä? Tähän alkaa vasta syksyllä, tässä ehtii aika paljon vielä. Me kirjoitetaan tästä vielä noihin terveydenhuoltoalan lehtiin. Joo, ja muistutetaan vielä siitä, että meillä rokottaminen sivustolle tulee totta kai tämä koko vesirokkorokotetekstit päivittyy. Ne itse asiassa päivittyy ihan tässä näinä päivinä, eli laitetaan sinne sitten jo nämä kaikki perusasiat tietoon, että sitten terveydenhuollon kenttä pystyy suunnittelemaan toimintaa jo hyvin pitkälle niiden kanssa. Sitten kun meillä on jälleen kerran siellä vesirokkosivullekin tehdään nyt aika pitkä, mittava
usein kysyttyä vesirokkorokotuksista osio, niin sieltä löytyy sitten niitä tämmöisiä tarkennuksia ja kysymyksiä ja vastauksia. Etukäteen ollaan kerätty paljon sellaista, mitä me oletamme, että te joka tapauksessa meiltä kysytte. Mutta odotatte vähän aikaa, niin kaikki tulee kyllä verkkoon, mutta ensimmäiseksi tulee perussivu ja siihen liittyvät sivut ja sitten nämä lisätietoa kyllä. Joo. Sitä matkaa. Kiitos.